Pohditaanpa seuraavaksi, miten tämä meidän yhteinen pallo selviää tekoälyn tuomista muutoksista. Aiheena on tekoäly ja kestävä kehitys. Kerropa heti alkuun, mikä on kestävän kehityksen ydinajatus? Kestävää kehitys, sillä tarkoitetaan sitä, että varmistetaan ihmisten hyvinvointi maapallon kantokyvyn rajoissa. Tämän periaatteen keskeinen käsite on keskinäisriippuvuus, mikä tarkoittaa sitä, että kestävän kehityksen 3 osa-aluetta, sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen kestävyys, liittyy toisiinsa erottamattomasti. Me ei esimerkiksi voida saavuttaa sosiaalista kestävyyttä, jos ei samalla turvata taloudellista ja ympäristön kestävyyttä. No, miten digitalisaatio ja tekoäly tähän kuvaan sitten sopii? Voiko tekoäly auttaa kestävän kehityksen tavoitteessa vai lisääkö se vaan ongelmia? Tämän aiheen äärellä käytetään usein myös termejä kädenjälki ja jalanjälki. Mitä näillä tarkoitetaan? Digitalisaatiosta ja tekoälystä voi olla hyötyä kestävän kehityksen vahvistamisessa. Kun me puhutaan hyödyistä, me puhutaan kädenjäljestä. Kädenjälki tarkoittaa myönteisiä vaikutuksia, joita saadaan aikaan kestävän kehityksen tukemiseksi. Eli hiilikädenjälki kuvaa tuotteiden ja palveluiden positiivista ilmastovaikutusta. Esimerkiksi kestävä liiketoiminta voi hyödyntää teknologiaa tehdäkseen toimitusketjuista läpinäkyviä tai sisällyttämällä resurssitehokkuuden osaksi toimintaa. Se tuo elinkaarivaikutukset esille toimitusketjujen läpinäkyvyyden ja resurssitehokkuuden lisäksi. Kääntöpuolena meillä on sitten jalanjälki, jolla kuvataan ihmisen toiminnan aiheuttamia kielteisiä ympäristövaikutuksia. Meidän tulee tunnistaa digitalisaation aiheuttamat jalanjäljet ja ympäristövaikutukset. Näitä on esimerkiksi laitteiden valmistuksen vaatima materiaalitarve tai niiden käytön vaatima energia. Eli tekoälyllä on potentiaalia parantaa kestävyyttä, eli sitä kädenjälkeä, mutta samalla meidän pitää hallita sen ympäristövaikutukset, kuten se energian tarve, eli se jalanjälki. Nyt kun tekoälyn käyttö kasvaa räjähdysmäisesti, niin mitkä on ne konkreettiset haasteet, jotka uhkaa ympäristön kestävyyttä? Generatiivisen tekoälyn ja datan tarpeen nopea kasvu aiheuttaa ja tulee aiheuttamaan tulevaisuudessakin merkittäviä haasteita ympäristön kestävyydelle. Haasteet liittyy sekä materiaaleihin että kulutukseen. Datakeskukset ja kaikki digitaaliset laitteet on riippuvaisia kriittisistä mineraaleista ja harvinaisista maametalleista, joita louhitaan usein kestämättömästi. Tämän lisäksi itse toiminnot kuormittaa ympäristöä. Tekoälypalveluita pyörittävät datakeskukset kuluttaa paljon vettä ja käyttää valtavasti sähköä. Lisäksi ne tuottaa sähkö- ja elektroniikkaromua, joka sisältää usein vaarallisia aineita. No jos puhutaan sähkön kulutuksesta, millaisista terawattitunneista, eli TWh, puhutaan nyt ja millaisia ennusteita meillä on tulevaisuuteen? No vuonna 2022 datakeskukset kulutti arviolta 460 terawattituntia energiaa maailmanlaajuisesti. Arvio vuodelle 2026 nostaa paketin datakeskusten, kryptovaluuttien ja tekoälyn sähkökulutuksen 650–1050 terawattitunnin välille. Arvion laaja vaihteluväli riippuu käyttöönoton tahdista, tehokkuusparannuksista sekä tekoälyn ja kryptovaluuttojen trendeistä. Konkretisoituna tämä ennustettu lisäys vastaa alimmillaan suunnilleen Ruotsin vuotuista sähkönkulutusta ja korkeimmillaan Saksan vuotuista sähkönkulutusta. Erityishuomiona nimenomaan tekoälyteollisuuden oletetaan kasvavan eksponentiaalisesti ja arvio on, että se kuluttaa vuoteen 2026 mennessä vähintään 10-kertaisen määrän energiaa, jos verrataan vuoteen 2023. No tämä osoittaa, että vaikka tekoälyllä on hyötynsä, sen energian ja materiaalijalanjälki on massiivinen ja se vaan kasvaa kovalla vauhdilla. Tekoälyn tuottamat hyödyn tulisi kasvaa sitten samassa suhteessa, jotta se olisi kestävää. Nyt kun meillä on tutkimustietoa, mikä on suurin syy tälle kokonaisenergian kulutukselle ja mistä lähtien tätä on ylipäätään alettu tutkia kunnolla?
Tekoälyn käytön energiakulutus on ollut pitkään tutkimaton alue, mutta käänne tapahtui vasta vuonna 2019, kun tutkijat alkoivat kvantifioida luonnollisen kielen käsittelyssä käytettyjen mallien energiakulutusta. Eli vasta viime vuosina on alettu tutkia, kuinka paljon energiaa käytetään esimerkiksi suurten kielimallien koulutukseen ja käyttöön. Koska generatiivinen tekoäly on tullut kaikkien saataville, suurin osa tekoälyn aiheuttamasta kokonaisenergiakulutuksesta tulee itse käytöstä, ei niinkään mallien koulutuksesta. No, kun tarkastellaan eri tehtäviä, kuten tekstin luokittelua verrattuna kuvien tuottamiseen, miten niiden energian tarve eroaa toisistaan? Onko mahdollista konkretisoida tätä kulutusta jotenkin ymmärrettävästi? Yritetään. Tekoälyn energiakäyttöä on tutkittu vuonna 2024 toteutetussa tutkimuksessa. Tutkijat tarkastelivat 88 erilaista koneoppimismallia käyttäen 10 tehtävää 5 erityyppisestä modaliteetista. Ne on jaettu seuraaviin luokkiin. A. Tekstin luokittelu. B. Kuvan luokittelu. C. Teksti tekstiksi. D. Kuva tekstiksi. Ja E. Tekstikuvaksi. On ihan selkeitä eroja siinä, kuinka paljon energiaa eri tehtävätyypit kuluttaa. Tekstin ja kuvien luokitteleminen vaatii huomattavasti vähemmän energiaa kuin vaikkapa sisällön tuottaminen. Tekstin luokittelu vaatii tutkitusta tehtävistä vähiten energiaa. Tämä johtuu tietokoneteknisistä syistä. Kuva koostuu miljoonista väripikseleistä, kun teksti koostuu merkkiriveistä. Vertailukohtana voidaan käyttää älypuhelimen latausta, joka vaatii keskimäärin 22 wattituntia energiaa. Tutkimuksen mukaan 1000 tekstikehotteen tuottaminen vaatii karkeasti 2 älypuhelimen akun latausta. Sitä vastoin vain 10 kuvan luominen tehottomimmilla kuvageneraattoreilla vastaa puhelimen lataamista 5,2 kertaa. Myös tuotetun tekstin sisällöllä ja pituudella on merkitystä. Ja myös tekoälymallin tehokkuus vaikuttaa energiakulutukseen. No, tuossa on aika valtava ero. Jos ajatellaan energiaintensiivisimpiä malleja, niin miten suuri ero voi olla tehokkaimman ja tehottomimman mallin välillä? Ja voitko konkretisoida energiaintensiivisimmän kuvanluonnin kulutusta? Tutkimusten mukaan laajat kuvia tuottavat tekoälymallit voivat käyttää jopa 6800 kertaa enemmän energiaa kuin vähiten energiaa kuluttava tekstigeneraattori. Jos otamme energiaintensiivisemmän kuvantuottajan, 1000 kuvan luominen vaatii noin 5,36 kilowattituntia energiaa. Tutkijat konkretisoivat tämän luvun osoittamalla, että tämä vastaa heidän tutkimuspaikallaan noin 6,6 kilometrin ajoa tavallisella polttomoottoriautolla. Arviolta 15,5 miljardia kuvaa oli luotu tekoälyllä jo elokuuhun 2023 mennessä, ja suurin osa niistä oli luotu näillä Stable Diffusionin pohjautuvilla sovelluksilla. Voimme päätellä, että kuvien luomisella on jo nyt merkittävä ekologinen jalanjälki. Lisäksi se, miten ja missä energiaa tuotetaan, vaikuttaa siitä syntyvien hiilidioksidipäästöjen kokonaismäärään. Nopeasti päässä laskettuna tuo vastaa samaa kuin polttomoottoriautolla ajettaisiin yli 2500 kertaa maapallon ympäri. Tämä osoittaa, että käyttö on kulutuksen syy ja kuvien luominen kuluttaa paljon enemmän kuin tekstien luokittelu tai tuottaminen. Tässä pitää myös muistaa, että laskelmat perustuu syksyn 2025 tietoihin. Tilanne voi olla katseluhetkellä ja jotain ihan muuta. Mikä on kestävän kehityksen näkökulmasta tekoälyn käytön lopullinen tavoite? Ja tietääkö myö tällä hetkellä riittävän tarkasti, että tekoälyn hyödyt ylittää sen aiheuttamat haitat? Kestävän kehityksen kannalta ehdoton tavoite on, että tekoälyn tuottama kokonaiskädenjälki, niin sen pitää ylittää se kokonaisjalanjälki. Tämä tarkoittaa, että myönteisten vaikutusten täytyy ylittää tekoälyn tuottamat hiilidioksidipäästöt ja muut kielteiset ympäristövaikutukset. Tällä hetkellä ei meillä valitettavasti ole vielä olemassa tutkimusta, joka todistaisi riittävän tarkasti, että hyödyt todella ylittäisi ne haitat. Jos hyödyt eli kädenjälki ei vielä ole todistettuja,
niin millaisia myönteisiä vaikutuksia tekoälyn odotetaan tuottavan yhteiskunnalle ja koulutukselle? No, odotukset on suuria. Tekoälyn avulla voidaan saavuttaa sosiaalista hyvinvointia, kuten esimerkiksi ajansäästöä erilaisissa työtehtävissä, mutta tämän pitäisi tapahtua ympäristöä liikaa kuormittamatta. Yleisemmin tekoälyn avulla voidaan tehostaa erilaisia prosesseja ja tehtäviä esimerkiksi teollisuudessa. Koulutuksen alalla rehtorit ja opettajat hyötyy erikoistuneista tekoälyjärjestelmistä ja generatiivisesta tekoälystä, mikä kattaa kaiken oppimisanalytiikan käytöstä erilaisiin käännösohjelmiin. Lopuksi, onko teknologia välttämätön edellytys ilmastoasioiden edistämiselle ja mikä on se keskeisin malli, joka yhdistää nämä kestävyystavoitteet yli tieteen rajojen? No kyllä teknologinen kehitys ja tutkimus on edellytys sille, että me voidaan saavuttaa nyt ja tulevaisuudessakin asetetut kunnianhimoiset ilmastotavoitteet. Keskeinen malli kestävän tulevaisuuden älykkäissä ratkaisussa on ihmisen ja koneen vuorovaikutus. Tämä vuorovaikutus on niin tärkeä, että se toimii yli kaikkien tieteen rajojen, olipa kyse sitten tekniikasta, lääketieteestä, taloudesta tai koulutuksesta. Vaikka me ei tiedetä, ylittääkö hyödyt haitat, potentiaali ajansäästöön ja prosessien tehostamiseen on suuri, ja se vaatii ihmisen ja koneen tiivistä vuorovaikutusta. No entäs millä tavoin tekoälyjärjestelmät voivat tuottaa positiivista kädenjälkeä ja ehkäistä vaurioita sekä teollisuudessa että koulutuksessa? No, yksi tekoälyjärjestelmien yhteinen piirre tieteen rajojen yli on niiden kyky ehkäistä vaurioita, jotka tapahtuisi ennen kuin ihmiset ne huomaa. Esimerkiksi älykkäässä tuulivoimapuistossa tekoäly voi löytää tuuliturbiinista uusia vaurioita ennen kuin ihminen niitä havaitsee. Se tekee korjauksista huomattavasti pienempi kustannuksisia ja koulutuksessa kyse voi olla sitten esimerkiksi siitä, että oppimisanalytiikan tai tekoälyn avulla oppijan matematiikan vaikeudet havataan varhaisessa vaiheessa ja tukea päästään tarjoamaan aikaisemmin. Tämä on tärkeää oppimistulosten lisäksi myös hyvinvoinnille, sillä se voi auttaa oppijaa välttämään globaalina ongelmana tunnetun matematiikkaan liittyvän ahdistuksen. Tämä on konkreettista ennaltaehkäisyä. Nyt meillä on uutta taustatutkimusta tekoälyn kokonaisvaikutuksesta. Mikä on vuonna 2024 julkaistun tutkimuksen pääjohtopäätös tekoälyn ja ekologisen kestävyyden suhteesta? No, tutkimus tarkastelee tekoälyn ja robotiikan vaikutuksia ekologiseen jalanjälkeen, hiilidioksidipäästöihin ja energiamurrokseen. Tutkimus koskee nimenomaan tekoälyn kehittämistä korkeammalla tasolla tutkimuksessa ja teollisuudessa. Tutkimuksen johtopäätös on, että tekoäly ja robotiikka edistävät keskimäärin ekologista kestävyyttä pienentämällä sitä ekologista jalanjälkeä ja hiilipäästöjä sekä edistämällä sitten energiamurrosta. Toisin sanoen tekoäly antaa positiivisen kädenjäljen. Tuo kuulostaa optimistiselta, mutta onko tähän tutkimukseen liittyviä rajoituksia tai ristiriitaisuuksia, jotka meidän pitäisi muistaa? Eihän tämä voi kumota kaikkia aiemmin puhuttua energiakulutuksesta. No, on 3 huomioarvosta asiaa. Ensinnäkin teollisuuden osuus kansantaloudesta on vähän kaksiteräinen miekka. Vaikka korkean teollisuusosuuden mailla on vahvempi vaikutus siihen, miten tekoäly edistää energiamurrosta, tekoäly on myös osaltaan lisännyt hiilidioksidipäästöjä jossain määrin näissä maissa. Toiseksi tämä tutkimus koskee tekoälyn kehittämistä korkeammalla tasolla tutkimuksessa ja teollisuudessa. Se on täysin eri asia kuin aiemmin käsitelty generatiivisen tekoälyn käytön aiheuttama negatiivinen ekologinen jalanjälki teollisuudessa ja IT-alan ulkopuolella. Kolmanneksi on muistettava, että tämä tutkimus ei ota huomioon koko elinkaariarviointia, joka sisältää esimerkiksi kaikki teollisuudessa käytettävät laitteistot ja niiden materiaalitarpeen. Voisiko tiivistää, tekoäly auttaa varhaisessa vaurioiden ehkäisyssä. Tutkimus tukee tekoälyn positiivista kädenjälkeä teollisuudessa, mutta tämä ei kumoa kuluttajakäytön negatiivista jalanjälkeä. Eli tällä hetkellä tekoäly auttaa kestävän kehityksen tavoitteita teollisuudessa, mutta haittaa niitä kuluttajakäytössä.
No, aika hyvin tiivistetty. Mennäänpä sitten luokkahuoneeseen. Mitä generatiivisen tekoälyn hyödyntäminen tarjoaa ja miksi sosiaalinen kestävyys on tässä yhteydessä tärkeää? No, generatiivisen tekoälyn hyödyntäminen tarjoaa koulutuksessa sekä lupaavia mahdollisuuksia että merkittäviä haasteita. Mahdollisuudet liittyvät erityisesti kestävyysopetuksen parantamiseen. On kuitenkin olennaista, että myö ei unoheta sosiaalista kestävyyttä, joka sisältää sekä oppijoiden että opetushenkilöstön hyvinvoinnin. Tekoälyhyötyjen tulee siis tukea ihmisen jaksamista ja oppimista. Miten tekoälyä voi käyttää käytännössä kestävyyshaasteiden opettamiseen luokkahuoneessa? Onko olemassa esimerkkejä, jotka tekevät monimutkaista asioista ymmärrettäviä? No, tekoäly tarjoaa erinomaisia keinoja asioiden konkretisoimiseen. Interaktiivisten simulaatioiden ja pelien, jotka hyödyntää tekoälyä, niin niiden avulla voidaan auttaa oppijaa ymmärtämään kestävyyshaasteita ja kokeilemaan erilaisia ratkaisuja käytännössä. Erityisen tehokas esimerkki ovat tekoälyn avulla luodut ilmastonmuutossimulaatiot, jotka voi visualisoida ihmisen toimintaa niin kuin pitkän aikavälin vaikutuksissa siihen ympäristöön. Nämä tarjoavat oppijoille konkreettisia esimerkkejä ja elämyksiä, ja niitä voi luoda melko helposti olemassa olevilla alustoilla, kuten yhteisöllisillä verkkopeleillä. Esimerkiksi Minecraftiin voitaisiin luoda tekoälypohjainen palvelinlaajennus, joka seuraa pelaajien kollektiivisia toimia. Jos ne pelaajat esimerkiksi hakkaavat liikaa metsiä tai polttaa runsaasti hiiltä, tekoälymalli simuloisi seurauksia. Tämä voisi näkyä pelimaailmassa hitaasti nousevana merenpintana, joka hukuttaa rannikkorakennelmat. Lisäksi sään ääriilmiöt, kuten myrskyt, vois yleistyä tai viljelykasvien kasvu hidastua. Pelaajat kokisivat näin suoraan omien resurssivalintojensa pitkän aikavälin vaikutukset ja joutuisivat sopeutumaan niihin. Simulaatioiden lisäksi tekoäly liittyy vahvasti datan käsittelyyn. Miten kielimalleja ja visualisointeja voidaan käyttää opetuksessa monimutkaisten ympäristökysymysten jäsentämiseen? Kielimallit voi auttaa keräämään ja analysoimaan suuria ympäristödata-aineistoja. Tämän analyysin pohjalta voidaan luoda visuaalisesti vaikuttavia, informatiivisia ja vuorovaikutteisia esityksiä. Nämä visualisoinnit ovat arvokkaita työkaluja opetuksessa, koska niiden avulla voidaan hahmottaa ja jäsentää monimutkaisia systeemisiä ympäristökysymyksiä. Esimerkiksi oppilaitoksissa kerätään säätietoja ja opintorakennuksen sähkön kulutusta, joita voidaan sitten visualisoida havainnollistamaan energiankulutusta ja edistämään oppimista. Tekoälyn avulla me voidaan siis esimerkiksi luoda interaktiivisia simulaatioita kestävyyden ymmärtämiseksi ja analysoida dataa monimutkaisten ympäristöteemojen visualisoimiksi. Puhuttaisiinko hetki tekoälyn positiivisesta vaikutuksesta ekologisen kestävyyteen opetuksessa? Miten kielimallit voivat auttaa vähentämään materiaalin tarvetta ja parantamaan tiedon saavutettavuutta? Kielimallit tarjoavat merkittäviä mahdollisuuksia parantamaan tätä ekologista kestävyyttä. Niiden ja käännössovellusten avulla tiedon saavutettavuus eri ekologisen kestävyyden teemoissa parantuu merkittävästi. Tämä tapahtuu erityisesti siksi, että kielimallien avulla voidaan yksinkertaistaa ja skaalata tekstiä eri taitotasoille ja kielille. Näin ei tarvitse hankkia erikseen lisämateriaalia eri kielille tai taitotasoille, mikä on ekologinen säästö. Tämä on erityisen hyödyllistä ryhmissä, joissa on oppijoita eri kieli- ja kulttuuritaustoista. Eli eriyttäminen auttaa myös ekologisia tavoitteita, mutta koska tekoäly vaatii niin paljon energiaa, miten meidän pitäisi opetuksessa lähestyä tekoälyn käyttöä vastuullisesti, jotta sen jalanjälki pysyisi hallinnassa? No meidän on muistettava, että tekoälytiedon tuottaminen ja sen käyttö vaatii globaalisti paljon energiaa ja uusiutumattomia luonnonvaroja. Tämän takia tekoälyn käytön tulee aina olla perusteltua ja harkittua. Opetuksessa on välttämätöntä tuoda esiin, että esimerkiksi ylimääräisiä kuvakokeiluja ei ole syytä tehdä tai että generatiivista tekoälyä ei ole tarpeen käyttää tavalliseen tiedonhakuun. Vastuullisen käytön lisäksi, miten tekoälyn käyttö liittyy oppijoiden hyvinvointiin? No, tekoälyn monipuolisten hyötyjen lisäksi tulee huomioida sen hyvinvointivaikutukset.
Oppimisen tulee tapahtua monipuolisissa ja pedagogisesti tarkoituksenmukaisissa ympäristöissä. Tärkeä ehto on välttää haitallisia riippuvuuksia digisovelluksiin. Parhaimmillaan tekoälyä hyödyntävä oppimisympäristö voi rikastuttaa opetusta ja oppimista samalla kun se pysyy kestävyyden rajoissa. Eli kielimallit tukevat ekologista kestävyyttä eriyttämällä ja vähentämällä materiaalihukkaa, mutta käyttö täytyy aina harkita tarkkaan hyvinvointi- ja energiakulutus huomioiden.